Tervehdys kaikille. Mä olen Kaisa Honkunen Suomen e-oppimiskeskuksesta. Ja tällä videolla mä puhun sitä, että mitä hybridiopetuksella sillä termillä itsellänsä oikeastaan tarkoitetaan. Niin kuin ihan ensimmäisellä johdantovideolla totesinkin, niin hybridiopetus on terminä vähän hankala. Se tarkoittaa eri opettajille eri asioita ja se myös voi tarkoittaa eri niin kuin oppilaitostasoilla niin hyvin eri asioita. Siihen liittyy monia termejä, jotka on rinnakkaisia, ja me ei oikein olla vielä päästy siihen vaiheeseen, että me tiedettäisiin, mitä kaikkea näillä uusilla termeillä tarkoitetaan. Ja jos me katsotaan, meillä liikkuu tämä monimuoto-opetus, meillä on joustavasta opetuksesta puhutaan, meillä on high flex, eli hybrid ja flexible, meillä löytyy sitten tähän kaiken päälle vielä näitä vanhoja etäopetukseen liittyvää terminologiaa, ja nämä on kaikki vähän sekaisin, sikin sokin sekaisin, että minkälaisessa hierarkiassa ne on ja mitä ne tällä hetkellä tässä tilanteessa, nyt kun ruvetaan hiljalleen pandemian loppupuolella olemaan, niin mitä se kaiken kaikkiaan nyt tässä uudessa maailmassa meille tarkoittaa. Sellaiset kaksi vakiintunutta malliahan meillä on olemassa, joista toinen on tämä samanaikainen opetus, jossa opettaja ja osa luokasta on koulun puolella ja osa on sitten kotona, on ne sitten isompi ryhmä tai pienempi ryhmä. Sitten meillä on tämä etäkiertosysteemi, jossa mallina voi olla esimerkiksi se, että me ollaan 2 viikkoa koulussa ja 1 viikko etänä kotona. Ja siinä lähdetäänkin sitten suunnittelemisessa ihan toisen tyyppisestä lähtökohdasta. Meidän täytyy miettiä sitä, että mitkä on ne asiat, joita ihan toden teolla meidän pitää yhdessä opiskella samassa paikassa, samaan aikaan fyysisesti, niin kuin olemme samassa tilassa. Ja mitkä on niitä taitoja tai tietoja, joita me voidaan sitten etänä siellä kotona tai jossain muualla opiskellen, niin näitä tietoja ja taitoja sekä harjoitella että toisaalta myöskin harjaantua niissä. Eli siinä syntyy semmoinen niin kuin kiertosysteemi, jossa niin kuin myöskin opetuksen kannalta ja suunnittelun kannalta otetaan huomioon lähtökohtaisesti, että mitä missäkin tehdään. Mutta siinä tullaan sitten myöskin sen arvioinnin kannalta ihan merkittävään tilanteeseen, että missä kohdassa me osaamista arvioidaan, onko se sen etä- ja lähijakson jälkeen, vai tehdäänkö sinne useampi sykli sitä, jonka jälkeen arvioidaan, että mitä osataan. Ja nämä on aika isoja ja merkittäviä asioita, kun me tehdään sitä pedagogista suunnitelmaakin sitten, että miten opiskelu etenee eri tilanteissa. No etäohjausta, mä oon laittanut sen tähän nyt kolmantena esimerkkinä. Me voidaan ajatella, että sekin on jollakin tavalla hybridimallia, opettaja on koulussa, kotona, jossain muualla. Meillä voi olla opiskelija ja työpaikkaohjaaja yhdessä kohdapaikassa. He on fyysisesti samassa paikassa ja ottavat yhteyttä koulun opettajaan. Tai sitten opettaja ja opiskelija ovat yhdessä ja ottavat yhteyttä työpaikkaohjaajaan. Tai jotain muita versioita. Eli näitä on niin kuin käytännössäkin jo meillä hyvin monessa eri paikassa käytössä eri tavoin. No, mennä vuonna niin Hannover Research-porukka mallinsi vähän sitä, että mitä hybridiopetuksella voidaan tarkoittaa. Ja täällä on ehkä semmoiset niin kuin meidän näiden kahden muun, mitä me ollaan tuossa jo vähän kuvattukin, niin niiden lisäksi, että löytyy tämä a la carte model ja toisaalta sitten tämmöinen enriched virtual model, jotka he ovat sitten löytäneet. Linkki tähän paperiin niin löytyy sitten näistä meidän lisämateriaaleista, jotka on tuolla Mobie-foorumin puolella. No, a la carte -mallilla tarjotaan oikeastaan sitä, että se opintoja voi valita vaihtoehtoista joko verkkokursseina tai kontaktiopetuksena. Eli silloin siellä on opiskelijalla on se valinta, että mikä hänelle parhaiten sopii ja soveltuu, ja hän voi sen siitä koulun tarjonnasta itselleen valita. No, rikastettu verkko-opetus perustuu kontaktiopetukseen, mutta siellä sitten opettaja opettaa eri menetelmin näitä sisältöjä, mutta opiskelija toimii lähtökohtaisesti verkon kautta, lähettää tehtäviä, saa lisätehtäviä, adaptiivisia aineistoja, on ne sitten ylöspäin tai alaspäin, erilaista materiaalia sen oman oppimisensa tueksi. Sieltä myöskin sitten opiskelijat kuuntelevat verkon kautta, ne voi osallistua luokkahuoneopetukseen tämän verkko-opetuksen kautta, ja toisaalta myöskin se ohjaus tulee heille verkon kautta. Eli se verkko on todellakin niin kuin rikastetaan sitä oppimispolkua ja oppimismallia. No, mitä tämä sitten tarkoittaa sieltä opiskelijan näkökulmasta? Monika Rosas on viime vuonna mallintanut sen tähän tapaan ja miettinyt sitä opiskelijan näkökulmaa ja mitkä ne hyödyt voi opiskelijalle oikeasti olla.
Ja sieltä ehkä itse nostaisin nimenomaan tämän henkilökohtaistamisen esille. Vähän niin kuin tuossa alakarttimallissakin, että voi valita sitä, että haluaako osallistua lähiopetukseen vai verkko-opetuksen kautta. Voi joustavasti ajoittaa sitä omaa opiskeluansa sen mukaisesti, kun se itselle siihen elämäntilanteeseen sopii ja luoda niitä vaihtoehtoja sille oman opintopolun etenemiselle. Ja tämä kokonaisuus, kun me ajatellaan, että mitä se hybridiopetus on, niin aika tilannekohtaistahan monessa kohtaa se on ja millä tavalla me löydetään ne mallit, joita me voidaan hyödyntää. Toisaalta ne on tunnistettavia ja niissä on tietyn tyyppisiä rakenteita. Meillä on pedagogisia malleja, joita me sovelletaan eri kohtiin. Tämä on kaikki sellaista, joka vielä varmastikin kehittyy ja tässä nyt ollaan sitten ensimmäistä kertaa yhdessä näitä pohtimassa, että miten te näette nämä vaihtoehdot, mikä teistä kuuluu, niin kuin kuulostaa siltä, että tämä on se hybridiopetus, johon mä olen niin kuin tottunut ja jota meillä on toteutettu, niin lähdetään yhdessä sitten, kun kohtaamme opintopiirin puitteissa, niin pohtimaan näitä sitten tarkemmin, että mitä se hybridiopetus teille oikeastaan terminä ja toimintana tarkoittaa. Me ollaan laitettu lisämateriaalia tuonne lisäluettavaksi. Näitä ei siis kaikkia todellakaan tarvitse lukea, mutta voitte tutustua noihin matskuihin. Ja jos sieltä löytyy jotain mielenkiintoista semmoista, mitä koette, että tämä just sopii mulle, niin poimikaa sieltä vähän niin kuin rusinat pullasta tärkeimmät omaan käyttöön. Sieltä löytyy tuo hybridiopetuksen huoneentaulu. Se on Wikikirjastossa. Se on meidän neuvottelukunnan työstämä noin about vuosi sitten. Ja sitä saa ihan vapaasti muokata ja rikastaa ja kehittää eteenpäin, että sen takia se siellä Wikikirjastossa onkin. Et ihan nyt vapaasti, jos teiltä löytyy omia semmoisia, mitä haluaisitte tuoda huoneentauluun osaksi, niin voitte lisätä sen sinne ilman muuta. Toivottavasti näistä materiaaleista löytyy teille ajatuksia siitä, että mitä hybridiopetuksella oikeasti tarkoitetaan. Tästä jatketaan taas eteenpäin. Kiitos paljon.